asiakasryhmä tulee tänne, niin joko minä tai joku meidän oppaista on ottamassa ryhmän vastaan ja sitten kerrotaan mitä on tulossa tapahtumassa, annetaan ajo-opetus ja aina pyritään antamaan oikealla kielellä. Eli meillä yleensä on 6 koiran valjakoita ja mennään 2 henkeä per reki, toinen istuu, toinen ajaa ja sitten lähdetään oppaan johdolla matkaan. Opas ajaa moottorikelkalla edessä turvallisuussyistä. Jos menee koirat sotkuun tai asiakas tipahtaa jalaksilta, niin opas on heti siinä auttamassa. Eli kaikki on hallinnassa ja helppoa. Ja sitten kun tullaan takaisin tarhalle, oli sitten matkaa 2 kilometriä tai 10 kilometriä tai vaikka 5 vuorokautta niin kuin tehdään, niin sitten on aikaa kiitellä koiria, silitellä koiria, kuvata niitä ja että se on se meidän safarin kulku täällä normaalisti. It was exciting ride, great job, and it's great to go with the dogs, and I like to go to be in nature. It was a really enjoyable ride right now. Jääkauden jälkeen ihmisillä oli koiria, jotka veti rekeä, eli tämä on vanha tapa kuljettaa tavaraa. Suomesta on löytynyt renjalaksia, jotka on 9000 vuotta vanhoja, eli jos verrataan hevoseen, hevonen on vetänyt rekeä 6000 vuotta ja poro 1500 vuotta, että koira on ehdottomasti vanhin. No toiminta on tietysti kasvanut ja ulkomaalaisia on paljon, mutta onneksi suomalaisten osuus kasvaa koko ajan. Eli Suomessa on vähän haskibuumia ja suomalaiset tykkää ajaa haskilla. Ei ole vielä nimeä tällä pentueella, että se on vaikea. Pitäisi tarkoittaa jotain, tulla jostain. Koirilla pitää olla oikea nimi, eli ihan niin kuin ihmislapselle niin halutaan, että tulee oikea hyvä nimi. Meillä on paljon teemoja. Eli meillä on presidentit, meillä on Suomen jääkiekkojoukkueet, meillä on Suomen rocklaulajat, mausteita ja autoja ja niin päin pois.